peli, kun on tonttu. Mä lähden. Nyt sit alkaa ilmakuvaa, niin kiipeily. Mä sen jalka vähän ylös. Oikea jalka polven kohdalle. Oikea jalka polven kohdalle. Siinä ei oo mankkaa, mutta polven kohdalle. Siinä. Ja vasen jalka metri ylös. Vitusti ylös. Vie. Mankalle. Hyvä. Vielä ylös. Niistä seiskoja, kun se välttää kaikki hyvät otteet. Ja varmasti on vaikea, kun lähdet tuohon. Missä on Juha Kake? Kädessä. Hyvä, että on spotti. Noniin, hyvä. Pari kertaa herätellä sen. Ei se aina ole tästä.